Tervetuloa Intiaan. Tänään lähdetään katsomaan intialaista katuruokaa. Ollaan Juhu Beachillä. What's tea, you have? Cold tea. Yes, coffee. I can masala tea, yeah. Masala tea. Yeah. One. One masala tea, yeah. One masala tea. You like that one, though? Thank you. Lassi tea is good, lassi. Yeah. Ah, lassi. Lassi. Better for. Yeah. Abhi chef ko maal gila dega. Yeah. I will pay him. How much? 30. 30. How much is lassi, yo? Yeah. How much lassi? 50. 50. Do he want to lassi, yo? Yeah. Okay. There you are. Take lassi him. Masala teetä pitää juoda. Totta kai kun ollaan markkinoilla, pitää juoda masala teetä, eikö vain? Intialainen tyypillinen tee, masala tee. Ostin tuolle pojalle tommosen lassin. Ei, pojan voi mikä pelata. Jokin kiihimmistä. Kyllä. Niin, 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 niin. Maybe. Sometimes have to be nice. Oh. How are you, bro? Very nice. Pavlovi. Oh. Is this Pavlovi? Sandwich. Sandwich. Here is the sandwich. Here is sandwich. Cheese grilled sandwich. Cheese grilled sandwich. One. Ek cheese grill aur lega. Acha. Ek aur lega. Kharab kon lega? Leivän tilasin 150 eli alle 2 euroa. Ei mulla kyllä nälkää ollenkaan. Tilasin kuitenkin. Abra oge tuuma sana. Sorry? You like beer, sir? Beer. Today is rye day. I like beer, but rye day today. Tuo vähän voita sinne. Mausten voita. Ai, mitkä syöt niitä? Tomatteja. Kurkkua. Aja vaikea juuri. Peruna oli aika yllättävä vetoa tuohon. Niin, no, sitten vielä tosta. Ja, se oli siinä. Ruveta syömään. Otella vähän juustoa päälle. All right, thank you so much. I gotta sit down.
No niin, nyt siinä on sitten tuota leipääkin vielä. Vähän tipataan siihen sykliihin ja siitä voi ääntä kohtaa. Onpa hyvä. Tää on oikeesti hyvä. Se juusto on vaan helkatin suolelle. Rapistossa leivässä, ainoastaan mikä tuossa juusto on suolainen. Mä oon aika yllättynyt, että se on noin suolainen, mutta tää ei olekaan huono, mutta tää on hyvä. Tää maksaa noin 1,50. Aivan loistava investointi. Edelleenkin mun paissa juopitsillä. Nam. Ja kokeillaan nyt sitten kunnolla. Vähän tipataan tuohon Minttu sykliin. Edullista ruokaa. No et ole paljon edullisempia ruokkaa sekin ravintolassa. En tiedä ihan hirveä iso ero on, mutta pieni ero kuin se. Hyvä maistuva leipä. Ajatkaa syömistä. Kattokaa te vaikka uusia videoita tai tilatkaa kanavaa tai laittaa peukkua ylöspäin. Tai laittakaa alas tai jos et tykännyt videosta, niin kyllähän se selviää. Kommenttiakin saataisiin laittaa. Kiitoksia paljon, että katsoit tämän video. Ja muuta kuin nähdään seuraavan kerran taas Intiassa. Moro!